listening? Damn. Morjesta, tyypit. Se on PT Vatanen täällä. Hyvää päivää. Olen täällä keskellä Suomen kaunista syksyistä luontoa. Olen tässä salin takapihalla. Tuolla salilla soi niin kovaa rokki, niin on ihan turha yrittää kuvata siellä yhtään mitään. Niin tulin tähän pihamaalle, jotta saisitte hieman enemmän selvää minun puheestani. Okei, hei, ketkä olette seurannut mua Snapchatissa, niin tiedätte, että nyt mä laitan jakoon minun ja Testotimon Hardcore Get Huge Muscle Program. Eli treeniohjelman, jolla itse treenaamme. Mä laitoin tos joku aika sitten sen mun aikaisemman tai meidän aikaisemman treeniohjelman jakoon, tai siis myyntiin, ja se oli jättimenestys. Sitä tilattiin ihan sikana ja siitä tuli ihan törkeästi hyvää palautetta. Kiitos siitä. Ja sit mä sain siitä sen idean, että hei come on, että näitähän voi laittaa jatkossakin jakoon. Jengi dikkas siitä ihan sikana, niin hei miksi ei? Mä laitan puoli ilmaisen hintaan treeniohjelman myyntiin ja ne ostaa ketkä kiinnostaa. Tää on kolmejakoinen ohjelma. Tässä on raskas sekä pumppi treenikierrot. Raskaassa treenissä niin tehdään lähinnä suoria sarjoja mahdollisimman raskalla painolla, ei erikoiskikkailuja, ehkä pakkotoistoja, jos siihen on mahdollisuus. Pumppiviikolla kaikki sarjat on pudotussarjoja ja jos mahdollista, niin pakkotoistoja vielä senkin päälle. Eli kyseessä todella raskas, brutaali ohjelma lihasmassan kasvattamiseen. Kolmejakoinen ohjelma, jolla treenataan 5 kertaa viikkoon. Aika tiheitä kiertoa. Alussa voi tuntua, että lihakset ei kerke palautumaan, mutta kaikkeen tottuu, mihin kropan opettaa. Koko ohjelman läpivetoon kestää 4 viikkoa. 3 viikkoa tehdään normaaleja viikkoja, eli 5 kertaa viikkoon treenataan. 4. viikolla tulee tuplatreenejä. Maanantai, tiistai, keskiviikko tehdään tuplatreenejä. Ja torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai levätään kokonaan salilta. Jonka jälkeen tämä ohjelma aloitetaan taas alusta. Eli 4 viikkoa kestää yksi tommonen kokonainen kova treenikausi, jonka jälkeen tulee 4 totaalihuili, jonka jälkeen aloitetaan ohjelma alusta. Mun puolesta voi ihan hyvinkin vetää 5.5 vuotta vaikka putki, eli vaikka 6 kertaa tää ohjelmasetti läpi. Tää on sen verran monipuolinen, sen verran paljon vaihtelua, että se lihas ei todellakaan kerkeä tottua tähän näin. Tää sopii pitkään treenanneille, ei ehkä ihan niinku ensikertalaisille, mutta jos on pienikin tatsio treenaamisesta, niin tää soveltuu sulle, koska täällä on perusasioita. Mä en perusta treenaamista mihinkään kikkailuun, hiplailuun, vaan se perustuu aina siihen perustekemiseen. Ja lihas ei todellakaan kerkeä tottua mihinkään rasitukseen. Sinä huolehdi joka ikinen treeni, että sä teet kovempaa kuin viime kerralla. Ja lihas ei todellakaan totu siihen. Ohjelma perustuu perusasioihin. Raskas treenikierto, volyymitreenikierto ja sit mukana myös tuplatreenejä. Jos sulla ei ole mahdollisuutta tehdä tuplatreenejä, niin sä voit tehdä sen 4. viikon ihan normaalisti. Sä treenaat normitreenit kerran päivään ja sitten loppuviikko palautusta, koska tää ohjelma on niin brutaali, tää on niin raaka, että joka 4. viikko sun pitää levätä, että sä et levii käsiin. Eli täällä on raskas pumppi. Sitten täällä on yksi sivu, missä selitetään, miten homma tehdään, jos on epäselvyyksiä. Sitten täällä on itse kierto, eli 4 viikon ohjelma, mitä teet minäkin päivänä. Hyvin simppeliä, ei tarvitse todellakaan itse miettiä. Sitten täällä on tää tuplatreeniohjelma, eli ne on erilaiset treenit, eli aamulla ja illalla vähän erilaista. Ja siinäpä se. Ohjelma sopii miehille, ohjelma sopii naisille. Tää on kokonaisvaltainen treeniohjelma, jossa treenataan tasaisesti koko kroppaa läpi. Kolmijakoisessa ohjelmassa ei oikein voi painottaa mitään tiettyä lihasryhmää, koska se treenikierto anyways on niin tiheä. Eli siinä rasitetaan tasaisesti koko kroppaa, annetaan just palautua ja sit rasitetaan uudestaan. Sen takia mun mielestä tää kolmijakoinen ohjelma on äärimmäisen hyvä, koska siinä se lihas just kerkee palautumaan ja sit se hakataan uudestaan. Eli tää homma todellakin toimii. Me ollaan Timon kanssa ehdottomasti ihastuttu kolmijakoiseen ohjelmaan ja tullaan jatkamaan sillä luultavasti aikaa pitkään. Tosi hyvää vaihtelua, jos oot tottunut esimerkiksi 4- tai 5-jakoisiin ohjelmaan. Kokeile. Miten sä saat tilattua tän? Kuuntele seuraava. Lähetä mulle sähköpostia. Lähetä se nimellä Get Huge. Niin mä tunnistan sitten kaikkien muiden sähköpostien joukosta, että tää asia koskee tää treeniohjelman tilaus. Eli lähetä mulle sähköpostia osoitteeseen pt-vatanen@live.fi ja viesti nimellä Get Huge. Okei, laita sähköposti viestiin sun nimi,
sun postiosoite, sun puhelinnumero. Lähetät nää kolme tietoa mulle, sä saat paluuviestinä. Maksat laskun, otat siitä kuvakaappauksen ja lähetät mulle sähköpostiin se. Mä saan varmistuksen siitä, että sä oot maksanut mulle, saat paluuviestinä ohjelma. Hyvin yksinkertaista. Viikonlopun aikana aloitan lähettämään näitä ohjelmia, eli pistäkää nyt heti tilaukseen. Saatte viikonlopun aikana, luultavasti sunnuntaina, rupeen lähettelemään nämä ohjelmat. Eli kaikki, ketkä pistätte nyt tilaukseen, niin saatte ensi viikolle ohjelmat ja päästä heti maanantaina aloittamaan uudella treeniohjelmalla. En tiedä muistiko sanoa, mutta ohjelman hinta on 50€. 50 EG hyvästä toimivasta treeniohjelmasta, jolla esimerkiksi minä ja Testotimo kokeneet salitreenaajat treenataan. Eli tää ei ole todellakaan mitään bullshittia, vaan tää on oikeesti tarkoitettu HC-treenaamiseen ja semmoiseen, kun halutaan oikeasti kasvaa. Tää ei oo mikään lällärihomma, vaan tää on real deal. 50 EG hyvästä ohjelmasta ja mä voin luvata, että sä voit vaikka puoli vuotta treenata tällä samalla ohjelmalla. Se on todella pieni hinta siitä, että sulla on puoleksi vuodeksi selkeät sävelet, mitä sä teet salille. Ja mä annan takuun, jos sä teet tän kovaa, niin sä todellakin kehityt. Hyvä, pistäkää ohjelmat tilaukseen. Mörjä! Are you listening? Damn.